tapaamisesta meni? Vai olitteko jo ennen seurustelua niin hyvät kaverit? Mitä helvetin sinappituttuja? Nyt jäi tälle termi hieman epäselväksi. No siis sinappituttu, kehtaisin laittaa sinappia makkaran päälle TMS. Meinaakos, että lainausmerkeissä sinappia, lainausmerkeissä makkaralle? Siis ihan on kyse mauste sinapista. En minä ainakaan ensi tapaamisella rupea mitään sinappihan ruiluttamaan. Eli siis kehtaa syödä normaalisti, vai mitä tällä haetaan? Sinappi ei kuulu suhteen alkuhuumaan, pitääkö vääntää rautaa langastaan? Tiedän, etten ole ainut, joka asian näin kokee. Kenen mielestä sinappi on romanttinen sana? Kenen mielestä sinappi on romanttinen sana? 10 vuotta on yhdessä pyöritty, mutta että sinappi tuttuja, ei nyt sentään joku roti. Mikä sitä sinapista tekee niin erityisen kammottavan? Voitko please selittää vielä tarkemmin? Mielestäni olen kyllä jo selittänyt ihan suomeksi, että sinapin koostumus ja nimi eivät ole kovin romanttisia. Nimi on paha, millä tavalla, mikä siitä tekee pahan? Entäs maito, entäs kurkku, entäs punajuurisalaatti? Ei sinappia voi verrata esimerkiksi majoneesiin. Mitä tarkennusta tähän vielä vaaditaan? Just joku sinappi ei kuulu suhteen alkuhuumaan. Pitääkö vääntää rautaa langastaan? Tiedän, etten ole ainut, joka asian näin kokee. Kenen mielestä sinappi on romanttinen sana? Mitä tällä haetaan? Kenen mielestä sinappi on romanttinen sana? Kuinka nopsan olitte niin sanotusti sinappi tuttuja? Kauanko ensi kohtaamisesta meni? Vai olitteko jo ennen seurustelua niin hyvät kaverit?